Kesäkausi pitenee, mutta jäätelö kallistuu. Ilmastonmuutokseen liittyy kuitenkin muitakin uhkia kuin vain jäätelön hinnan nousu. Miten päättäjät varmistavat turvallisen tulevaisuuden, kun aseilla ei välttämättä ratkaista aikamme suurinta turvallisuusuhkaa? Mikä on ilmastonmuutoksen rooli tulevaisuuden turvallisuuskeskustelussa? Miten ilmastonmuutoksen vaikutukset kärjistävät köyhyyttä, konflikteja, ruokapulaa ja pakolaisuutta? Näitä kysymyksiä pohtivat europarlamentaarikko Ville Niinistö ja ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Emma Hakala, joita haastattelee Sadan komitean hallituksen varapuheenjohtaja Nora Luoma. Keskustelua on tuettu Eurooppa-tiedottamisen valtion avustuksella. Toivotetaan tervetulleeksi Nora Luoma. Tervetuloa ja kiitos, kun olette tulleet kuuntelemaan rauhanjärjestö Sadan komitean järjestämää keskustelua. Nyt puhutaan Suomen turvallisuudesta lämpenevässä maailmassa. Äskeisissä vaaleissa ilmasto ei noussut suurimpana huolenaiheena esiin, vaan huomio käännettiin talousasioihin. Talous ehkä tuntuu ilmastonmuutosta helpommalta ja konkreettisemmalta teemalta. Ilmaston lämpeneminen koskettaa silti meitä kaikkia. Suomi liittyi NATOon ja moni ajattelee sen takaavan Suomen turvallisuuden. Mutta mitä uhkaa vastaan? Vastaako NATO suomalaisten tai ainakaan nuorten suorimpaan turvallisuusuhkaan, joka on ilmastokriisi? Seuraavat 20 minuuttia me keskustellaan ilmastoturvallisuudesta. Ilmastoturvallisuuden käsite liittyy uhkiin, joita ilmastonmuutos aiheuttaa turvallisuudelle suoraan ja välillisesti. Ilmastonmuutoksen aiheuttamiin turvallisuusuhkiin kuuluvat esimerkiksi luontokato, sään ääriilmiöt, kuten myrskyt ja tulvat, merenpinnan nousu, ruokaturvaan liittyvät asiat, jotka liittyvät viljelykasveihin ja makeaan veteen, ja mahdolliset luonnonvaroihin liittyvät väkivaltaiset konfliktit. Me halutaan tarjota teille kuulijoille ajatuksia ja työkaluja käsitellä tätä vaikeaa teemaa, joka saattaa kaikessa etäisyydessään pelottaa ihmisiä. Me ollaan kutsuttu tänne keskustelemaan europarlamentaarikko Ville Niinistö edustamaan kansainvälistä poliittista päätöksentekoa. Tervetuloa. Moi. Ja ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Emma Hakala, joka on Suomen johtavia ilmastoturvallisuuden tutkijoita edustamaan tieteen ja tutkimuksen näkökulmaa. Tervetuloa. Moi. Suomessa ilmaston muuttumiseen liittyvät turvallisuusuhat vaikuttavat kaukaisilta, kun ilmasto ei ole muuttunut meillä suuresti ja sää ei aiheuta kriisejä ja ruokaa ja vettä on saatavilla. Emma, voisitko kertoa esimerkin siitä, miksi ilmastoturvallisuus on tärkeä asia Suomessa? Joo, no tietysti kaikki mitä muualla maailmassa tapahtuu, se että luonnon olosuhteet huononee ja elinolosuhteet huononee kaikkialla maailmassa, niin se vaikuttaa erilaisilla tällaisilla vaikutusketjuilla myös meihin. Usein me ehkä ajatellaan vaikka jotain terrorismia tai muuttoliikkeitä, pakotettuja muuttoliikkeitä, mutta mä ehkä sanoisin, että tällaisiin vähän arkisempiinkin asioihin, jotka ikään kuin turvaa meidän yhteiskuntien toimintaa, niin ilmastonmuutos vaikuttaa. Ja tässä yksi esimerkki on vaikka lannoitteet, niinkin jotenkin sellainen tavallaan arkinen asia, mutta Suomen ruokaturvahan on muuten aika hyvä. Me ollaan aika omavaraisia nimenomaan siinä ruoan tuotannossa, mutta sitten taas lannoitteita me tuodaan tosi paljon. Ja jos niiden tuotanto häiriintyy vaikka jotenkin ilmastosyiden ja ilmastovaikutusten takia, niin sitten meilläkin se ruokaturva voi heikentyä. Aivan. Ville, mikä havainto tai näkökulma sun mielestä puuttuu keskusteluagendalta? No mä oon tosiaan tehnyt parikymmentä vuotta ympäristö- ja ilmastopolitiikkaa Suomessa ja paikallisesti ja
kansainvälisesti. Ja musta se niin kuin iso havainto tänä aikana on se, että ilmastoturvallisuuteen liittyvät asiat on jo niin kuin kansainvälisten suhteiden aivan niin kuin peruskaura. Että ne määrittelee niitä konflikteja ja jännitteitä, mitä maailmalla on. Ja musta on tärkeää muistaa se näkökulma, että myös niin kuin meidän talousjärjestelmä ja valta on perustunut niin kuin fossiilisen energian ja raaka-aineiden hyödyntämiseen, ja Venäjän niin kuin hyökkäyssota Ukrainaan tuo myös hyvin näkyväksi sen, että miten niin kuin fossiilista energiaa käytetään geopolitiikan välineenä. Eli siirtyminen puhtaisiin ratkaisuihin, uusiutuvaan energiaan, fossiilisen energian alasajoon, niin sitä tarvitaan tietenkin ilmastokriisin hillitsemiseksi ja vaikutusten vähentämiseksi, mutta se lisää myös silloin demokratioiden turvallisuutta, kun me ollaan vähemmän riippuvaisia fossiilienergiaa tuottavista maista. Et musta on tärkeää muistaa, että tämäkin on ilmastoturvallisuutta, ja niin kuin pehmeät arvot ovat, niillä saadaan kovia tuloksia tänä aikana. Totta. Emma, sä teet erittäin vaikuttavaa kansainvälistä tutkimusta, joka liittyy Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, mutta tästä ei valitettavasti kuulla ihan kauheasti Suomessa. Ja nyt me halutaan tarjota sulle tilaisuus jakaa jotain arvokasta. Eli kerro konkreettinen esimerkki kiinnostavasta tutkimuksesta ja oivalluksesta, jolla on vaikutusta suomalaiseen politiikkaan. No, musta on ollut mielenkiintoista nyt ihan viime aikoina esimerkiksi se, että useammassakin tutkimusprojektissa on tuotu esiin se, että kun meillä on tällaiset hallitusten välisen ilmastopaneelin, niillä on erilaisia skenaarioita, mutta yhden näistä skenaarioista liittyy tällaisiin niin kuin sosioekonomisiin ikään kuin polkuihin siitä, että miten me päästään sellaiseen tulevaisuuteen, missä me saadaan hillittyä ilmastonmuutosta ja kasvihuonekaasupäästöjä. Ja sitten osa näistä skenaarioista tosiaan sisältää myös tällaisia yhteiskunnallisia tekijöitä, ja sellaisia erilaisia tulevaisuuden kuvia siitä, että minkälaisessa niin kuin ikään kuin poliittisessa ja geopoliittisessa maailmassa me eletään sitten siten, että myös saadaan hillittyä ilmastonmuutosta, niin yhä useampi tutkimus on sitä mieltä, että me ollaan siirrytty näissä skenaarioissa sellaiseen ikään kuin Rocky Road-skenaarioon tai tilanteeseen, missä ikään kuin kaikki, se on vähän niin kuin huonoin näistä kaikista skenaarioista, eli siinä maailma ikään kuin jakautuu tällaisiin blokkeihin yhä enemmän. Kaikki yrittää turvata sitä omaa turvallisuuttaan ja omia vaikka luonnonvarojaan, ja samalla niin kuin sekä ehkä ilmastonmuutoksen hillintä että sitten tällaiset muut ympäristötekijät jotenkin kärsii. Eli me ollaan entistä jakautuneemmassa maailmassa ja niin kuin ennakoimattomammassa maailmassa, jossa sitten myös tällaiset niin kuin jotenkin vastakkainasettelut ja erimielisyydet lisääntyy, mikä ei tosiaan ole omiaan sitten siihen, että saataisiin edistettyä näitä ilmastotavoitteita. Joo. Kuulostaa tosi pysäyttävältä. Millaisia ratkaisuja sä koet, että tiede voi toisaalta tarjota Suomelle ongelmien ratkaisemiseen? No ehkä just sit toisaalta tuon samalla tavalla ajateltuna tuon skenaariotyön, eli se, että me niin kun entistä paremmin ymmärrettäisiin sitä, että miten ehkä tällaiset ilmasto- ja turvallisuus- ja toisaalta geopolitiikka-vaikutukset liittyy toisiinsa, ja just, että miten se niin kun yhteiskuntien toiminta ikään kuin sekoittuu ilmastonmuutoksen vaikutuksiin ja sitten samalla ilmastonmuutoksen hillintään. Ja tästä on sitten olemassa erilaisia, esimerkiksi me ollaan ulkopoliittisella instituutilla ollut kehittämässä tällaista konfliktianalyysityökalua vesidiplomatian käyttöön, jossa ajatuksena on se, että pystyttäisiin jotenkin ennakoimaan ja havaitsemaan tällaisia ikään kuin huolestuttavia turvallisuuskehityskulkuja, jotka liittyy veden käyttöön ja ilmastonmuutokseen jo ennen kuin niistä tulee niin kuin pahempia ongelmia. Joo. Miten sä koet, että onko tämä tutkimus saanut suomalaisessa poliittisessa riittävästi näkyvyyttä? No, ainahan se voisi saada ehkä enemmänkin näkyvyyttä, ja toki tämä on vielä aika niinku tuoretta tutkimusta, että se on ehkä meidänkin niinku vastuulla toki tuoda sitä julkiseen keskusteluun, mitä nyt tässä ehkä myös yritän. Mutta ehkä noin niinku ylipäänsä tuntuu, että poliittisessa keskustelussa vaikka niin on kyllä, niin kuin Ville sanoikin, niin kyllä niin kuin ilmastokysymykset on siellä ihan niin kuin keskiössä ja niitä pidetään turvallisuuspolitiikan ja ulkopolitiikan kysymyksinä, mutta ehkä sitten niitä kaikkia niin kuin vaikka vaikutussuhteita ei aina ihan hahmoteta kauhean tarkkaan. Okei. No niin, kohdistetaan nyt sitten kysymykset Villelle, joka vastaa eurooppalaisen poliittisen päätöksenteon ytimestä Euroopan parlamentista, jossa sulla on pääsy parhaaseen ja tuoreimpaan tietoon ja toisaalta valtaa tehdä valtavan tärkeitä päätöksiä.
Haluaisitko kertoa, miten ilmastoturvallisuuteen liittyvä päätöksenteko ylipäänsä Euroopan parlamentissa toimii? Hyvä kysymys. Sehän liittyy kaikkeen ja tässä tullaan vähän niin kuin siihen, että jos mä vähän reagoin siihen, mitä Emma sanoi, niin meidän pitää tunnistaa se, että kaikki mitä me tehdään, niin kuin se politiikka, mitä me edistetään, kun on kysymys kauppapolitiikasta, kehitysyhteistyöstä, ulkopolitiikasta, meidän maatalouspolitiikasta, energiapolitiikasta, niin sillä rakennetaan sitä maailmaa, jossa sit näitä kysymyksiä ratkotaan. Ja tässä on just sellainen riski, että ne poliittiset voimat saa niin kuin valtaa, jotka näkee, että okei, että ilmastokriisi tulee, me sopeudutaan tähän niin kuin rakentamalla vähän niin kuin linnake Eurooppaa ja että me pidetään meidän omista raaka-aineista huolta ja me pidetään itsestämme huolta ja 5 niistä muista. Ja tämä on niin kuin silleen vaarallinen skenaario, koska silloin eriarvoisuus kärjistyy, ilmastopakkolaisuus lisääntyy enemmän, ongelmia ei ennaltaehkäistä, ilmastonmuutoksen hillintä ei tule etenemään, talousratkaisut ei tule etenemään köyhemmässä, kehittyvässä maailmassa niin paljon kuin voisi, joten niin kuin tällä hetkellä käydään musta isoa poliittista vääntöä sekä europarlamentissa että jäsenmaiden kesken. Se ei ole kaikille näkyvää, koska kaikki ei hahmota sitä, että jos valitaan tämmöinen niin kuin sulkeutunut linnake-Eurooppa-ajattelu, jos leikataan kehitysyhteistyötä ja niin kuin rajoitetaan maahantuloa ja ei myöskään niin kuin olla aktiivisesti hakemassa kumppanuuksia vaikka Afrikan maiden kanssa siitä, että miten ne voi ratkoa näitä ongelmia, niin silloin me ajaudutaan just tällaisiin niin kuin keskenään riiteleviin maaryhmiin, jotka kamppailee hupenevista resursseista pahenevaa ilmastokriisioloissa. Mun oma näkemys, joka on onneksi ollut parlamentin enemmistön ja komission näkemys, on se, että me yritetään varmistaa, että maailmanyhteisö yhdessä luo sellaiset säännöt, jotta näitä ongelmia voidaan ratkaista niin, että vaikka vesivaroissa, meillä on vaikka Niili yksi hyvä esimerkki, että Niilin alueella eri valtioiden kesken on yhä pahenevaa kilpailua luonnonvaroista, niin me luodaan sellaisia kumppanuuksia, jotta ne rajalliset luonnonvarat riittää kaikille maille, saadaan sopimuksia eikä sotaa, ja sitten kehitetään teknologiaa ja ratkaisuja, joissa ilmastonmuutokseen sopeutuminen ja sen hillintä lisääntyy, ja sen ohella olennaista on myös se, että ne ratkaisut, joita kehitetään, voimaannuttaa paikallisyhteisöjä. Eli ihmisillä on itsehallinta omassa tulevaisuudessa eri puolilla maailmaa siitä, miten he voi käyttää omia luonnonvarojaan kestävästi, niin että ympäristöarvoja kunnioitetaan. Nämä on aivan valtavia kysymyksiä, ja se mitä EU:ssa tehdään on se, että me yritetään saada meidän kauppapolitiikka, meidän ympäristö- ja ilmastopolitiikka ja meidän kehityspolitiikka niin kuin puhumaan samaa kieltä. Ja sitä me yritetään tehdä. No, haluatko kertoa, että mitä teidän päätöksenteon agendalla on seuraavaksi? Jotain konkreettista. No mä voin kertoa sen, mikä meillä oli just äsken agendalla, joka Suomessa uutisoitiin sitä kautta, että jos Suomessa naudanlihan tuottaja rakentaa navetan, niin pitää varmistaa, että sen rakentamisessa ei synny metsäkatoa. Musta se kertoo siitä, kuinka omaan napaan tuijottavaa ja kapeata Suomen julkinen keskustelu on, koska kyseessä oli siis metsäkatoasetus, jota EU:ssa on valmisteltu vuosikausia, jonka taustalla on iso poliittinen työ, että me saatiin se agendalle, vihreät sitä voimakkaasti ajoi, mutta myös monet kansalaisjärjestöt. Ja siinä on idea, että valittiin ne keskeiset tuoteryhmät, jotka aiheuttaa maailmanlaajuisesti eniten metsäkatoa. Tuhoaa siis tropiikissa sademetsiä laittomasti tai laillisesti. Ja näin ollen niin EU tällä metsäkatoasetuksella totesi, että naudanlihaa, soijaa, palmuöljyä, kumia, puutuotteita, kahvia, kaakaota, näitä tuoteperheitä, niistä Euroopan markkinoille tulevat tuotteet, niin ne pitää käytännössä sertifioida niin, että osoittaa, että niiden tuotteiden tuottaminen ei ole aiheuttanut metsäkatoa. Jolloin niin kuin Amazonin ja esimerkiksi Indonesian metsäkatoa voidaan puuttua paljon. Tämä voi kuulostaa tavallaan niin kuin rajoittavalta, mutta tämä on itse asiassa sitä, mitä kansalaisjärjestöt näissä maissa on vaatinut, että juuri ne huonoimmat menetelmät torjutaan pois, ja sitten sen lisäksi meidän pitää tukea niitä hyviä viljelymenetelmiä sitten, jossa tehdään luonnon ehdoilla sitä. Mutta musta oli niinku jopa järkyttävää, että Suomen uutisointi keskittyi siihen, että pitääkö Suomessakin naudanlihaa tuottaa niin, että se ei aiheuta metsäkatoa. Tietenkin EU-markkinoilla kaikkien tuotteiden pitää niinku noudattaa näitä vaatimuksia, mutta EUn tuonti aiheuttaa 10% globaalista metsäkadosta, joten oli tosi tärkeää, että asetus vihdoin saatiin hyväksyttyä, ja Suomenkin pitäisi nähdä se globaali kuva. Aivan. Ja silloin tietysti meidän kotimainen kestävä tuotanto hyötyy siitä, kun epäterve kilpailu, metsäkatoa aiheuttavat tuotteet niin meiltä kuin muualta poistuu markkinoilta. Hyvä. Kiitos. Me varmaan kaikki kiitetään Villeä tästä hyvästä työstä. No, nyt
alkaa Suomessa uusi hallituskausi. Ja me Sadan komiteassa rauhanjärjestönä tietysti pohditaan, että miten rauha säilyy maailmassa. Ja mitä tekoja suomalaisessa politiikassa pitäisi tehdä, jotta ilmastoturvallisuus taataan ja uhat ratkaistaan. Emma, erityisesti tieteen näkökulmasta, mikä susta on tässä keskeistä? No, kyllä mun mielestä niin kuin sekä Suomen että maailman turvallisuuden kannalta sellaisen suunnitelmallisen ja niin kuin, ikään kuin jotenkin harkitsevan ilmastopolitiikan edistäminen on se avainkysymys tässä, koska sillä me parhaiten sekä hillitään niitä ilmastonmuutoksen pahimpia vaikutuksia, hillitsemällä ilmastonmuutosta tietysti, mutta sitten toisaalta, jos me tehdään sitä politiikkaa silleen jotenkin järkevästi ja hallitusti ja niin kuin miettien sitä, että miten se vaikuttaa eri ihmisryhmiin, niin silloin me toivottavasti pystytään takaamaan myös sellainen niin kuin vaikka eriarvoisuuden välttäminen ja muu sellainen mahdollinen vastakkainasettelu, mitä siitä ilmastopolitiikasta huonosti tehtynä voisi tulla. Eli sen takia olisi todella tärkeää, että me ikään kuin, että meillä on selkeät tavoitteet ja me pyritään niihin tosi määrätietoisesti ja suunnitelmallisesti. Joo. Miten sä, Ville, täydentäisit tätä sitten EU-politiikassa? No musta olisi olennaista tunnistaa se, että meidän suomalaisten, meidän Suomen politiikan ja myös EU-politiikan pitää rakentaa kumppanuuksia maailmalla niin, että kaikki maat pystyy ratkomaan omien kansalaisten niin kuin eriarvoisuutta vähentäen ja osallisuutta lisäen sekä ilmastonmuutokseen sopeutumiseen että sen hillintään liittyviä kysymyksiä. Että nämä on aivan arkipäivää eri puolilla. Meillä on jo Etelä-Euroopassa, Espanja on sen tyyppinen maa, jossa aavikoituminen, kuivuus lisääntyy. Eli silloin kun me puhutaan vaikka jostain EUn hiilinieluasetuksesta, joka Suomessa on silleen, että nyt pitää jotain metsiä hakkuita rajoittaa aivan kamalaa. Meidän teollisuus haluaa ihan hirveästi viedä sellua Kiinaan, jotta siellä voidaan tehdä pahvilaatikoita, jotka me sitten ostetaan tänne takaisin. Mekin voitaisiin tehdä meidän metsille jotain vähän parempaa ja arvokkaampaa ehkä jalostusarvon kannalta. Mutta siis, nämä hiilinielujen lisääminen on Espanjan kaltaisissa maissa ihan eksistentiaalinen kysymys, että miten saadaan maaperää pidettyä yhä kosteena kasvattamalla luontoa ja puita niin, että se sitoo sitä kosteutta maaperää ja hillitään sitä aavikoitumista. Tämän tyyppisiä ratkaisuja meidän pitää tehdä. Ja kaikkein haitallisinta olisi se, että me ei tunnisteta sitä, että meidän talousjärjestelmä ylittää planetaariset kantokyvyn rajat sekä luonnon osalta, luonnon monimuotoisuuden ja luontokadon osalta, vesistöjen pilaantumisen osalta kuin ilmastokriisin osalta. Ja jokainen asteen kymmenys, mitä ilmastokriisin hillitsemiseksi voidaan tehdä enemmän, niin sillä on merkitystä siinä, että kuinka pahoiksi nämä ilmiöt, joita me nähdään ympäri maailmaa, on. Ja sanon myös sen, että kun helposti tulee se, että no miksi suomalaisten teolla on väliä, niin se, että onko Suomi hiilineutraali 2035 on tosi iso, että sitä käytetään esimerkkinä siitä, että miten kaikki muutkin voivat tehdä enemmän, että sillä on merkitystä. Meillä on kokoamme suuri vaikutus, jos me ollaan edelläkävijä ympäristöteknologiaosaamisessa, me saadaan myös ne työpaikat siitä, kun meillä on sitä teknologiaa, mutta sitten sanon myös, että meillä länsimailla on historiallinen vastuu, että ilmastokriisistä eniten kärsii sääolojen muutoksen myötä niin päivän tasaajan seudun valtiot, köyhät valtiot, jotka eivät ole sitä itse aiheuttaneet. Että jos me mietitään sitä historiallista päästömäärää, mitä länsimaiden vaurastuminen on aiheuttanut, niin me ollaan vaurastuttu aiheuttamalla ilmastovelkaa, jonka maksamisesta meillä pitää olla sitten myös vastaava rooli. Aivan. Emma, mitä sä ajattelet, miltä maailma voisi parhaimmillaan näyttää 30 vuoden päästä, jos me tehdään kaikki ne hyvät teot, joita tässäkin on peräänkuulutettu, jotka olisi mahdollisia? No mä ajattelen, että maailma voi näyttää ainakin siltä, että meillä on ehkä kriisejä, mutta ne on sellaisia kriisejä, joiden kanssa me pystytään elämään. Ja me ollaan myös kehitetty tavallaan sitä meidän kykyä kohdata erilaisia kriisejä, nimenomaan just vaikka tällaisia ilmastosyistä ja niin kuin ilmasto- ja yhteiskunnallisten vaikutusten niin kuin yhteisvaikutuksista syntyviä kriisejä. Että me pystytään jotenkin paremmin hallitsemaan niitä ja ennakoimaan niitä, ja samalla tietysti ollaan sitten saatu ilmastonmuutoksen hillintä sellaiselle uralle, että me ei jouduta sitten elämään niiden pahimpien ilmastonmuutoksen vaikutusten kanssa. Ja myös tosiaan se globaali aspekti täytyy ottaa tässä huomioon, että maailman pitäisi olla myös sellainen niin kuin, paikka, jossa eriarvoisuus ei ole ainakaan lisääntynyt. Hyvä. No, tämä teema on valtava.
Me halutaan lopettaa tämä antamalla kuulijoille pohdittavaa ja kiteytetään se yhteen lauseeseen. Minkä te haluatte lähettää kuuntelijan mukaan? Ville? Saako sanoa virkkeen? Mä tiivistäisin sen näin, että meillä on toivoa, mutta se tarkoittaa kunnon ratkaisuja eikä viherpesu riitä. Hyvä. Emma? Olen sanonut jotain ton suuntaista myös, että vielä on niin kuin asioita tehtävissä, mutta meidän ehkä pitää esimerkiksi vaatia meidän poliittisilta päättäjiltä entistä parempaa suoritusta siinä, että me saadaan vietyä läpi niitä ratkaisuja. Kiitos paljon Emma, Ville, kiitos kaikille kuulijoille.